Toivottavasti teillä on ollut kiva päivä. Ja seuraava kappale on kirjoitettu, tai siihen liittyy niinku Kirjurin luoto, siihen liittyy Kokemäen joki. Ja se on kirjoitettu sellaisena elämänvaiheena, että mä mietin, että voi helvetti, että millä tästäkin nyt taas selvitään. Ja sitten mä lähdin Kirjurin luotoon itkemään tietenkin. Ja mä katsoin sitä, kun joki virtaa, ja mä ajattelin, että no niin, että kyllä tää nyt tästä sit taas lähtee. Opeta mua heittämään leipiä on tän kappaleen nimi. Seisomme rannalla, josta näkee joen toiselle puolelle. Toisella puolella tehtaat nousevat pilviin, ja ne istuvat maisemaan kuin jykevät monumentit Kiinan muurissa. Ranta on kaislikkoista ja täynnä pieniä kiviä ja roskaa. Maassa hiiltynyt läntti ja lisää roskaa. Kerään kiviä käteeni ja lähestyn veden rajaa, joka loiskuu liejusta raskaana. Opeta mua heittämään leipiä, opeta mua heittämään leipiä. Ja kivet tuppoavat joen pohjaan, ja kivet tuppoavat joen pohjaan. Opeta mua heittämään leipiä, sanon ja ojennan kiven sinulle, sitten sinä otat käden käteen ja tartut minuun, ja hetken aikaa me olemme yhtä, joki ja sinä, kivet ja minä. Opeta mua heittämään leipiä, opeta mua heittämään leipiä. Ja kivet tuppoavat joen pohjaan, ja kivet tuppoavat joen pohjaan. Kokkelissa rauhassa surrassa, kokkeli antaa minun unohtaa. On kalojen ruokaa, tää mulle suomaa. Minä uppoan joen pohjaan, minä uppoan joen pohjaan, minä uppoan joen pohjaan. Minä uppoan joen pohjaan, minä uppoan joen pohjaan, minä uppoan joen pohjaan. Kiitos. Yksi biisi soittaa. Ja tässä kappaleessa keskustelin pienen itseni kanssa ja hän kirjoitti tämän minulle. Tai jotain sinne päin. Tässä mainitaan myös mun äiti, hän on tuolla. Ja hei, kiitos kun olette ollut täällä. Ihanaa, että täällä on näin paljon väkeä. Hyvää Porin päivää. Meillä on tuolla vähän levyjä ja kasetteja ja kangaskasseja myynnissä. Me voidaan jonnekin tuonne vaikka. Ja käy käteinen ja MobilePay käy myös. Niin, saa tulla morottamaan ja ostoksille. Ei tarvitse ostaa, mutta tulkaa morolle. Ja jos teillä on sellainen olo, että no vitsit, nyt tänään ei lähde, mutta sitten ensi viikolla lähteekin ja haluaakin levyn, niin suunnatkaa Porin levykauppaan. Hei, sieltä löytyy. Juuri sieltä tuossa. Löytyy. Kiitos, tää on Neurosen.
eteenpäin.